Henki pattola kolin vain, työnnin ammoin lyönnin sain, vaikka silmä kiinni koitin lyödä vastakkain. Viitot meillä pelätään, vastustajat selätään, iskokätinen ohittaa aivan luonnostain. Pienet pelat nostetaan, muissa muuvet nostetaan, pieneitkin moukkoukset heti kostetaan. Mitäkö käy niille, jotka meille temppoilee, kuulaa sille, joka kenkkuilee. Eikot käyvät huutamaan, kun ei osaa muutakaan, mutta minä hitto vienemmä periksi puumaakaan. Jyväskylän lukkoon, käsi pystyyn taipukoon, vastustajat taas aselle vaimot tostukoon. Sä rattonomalla kuiskii suu, mutta jos se tänne tuu, vastustaa taas ei sua pelastaa voi muu. Ei sua pelastaa poliisi, ei lainsäädökseen, meille painaa maailman päätökseen. Pohjoiselle Karjalaan, terveiset nyt tarjollaan, helppomista olla välimatkalla varjollaan. Pari poikaa etevää, somessa korretevää, muttei teistä pojakkolle mitään tekevää. Jos tunnet piston sydämeen, perimet kuloo Keski-Suomeen, taivaan matka tajaa kuuppi meidän takuuseen. Heti kun me nähdään lapsistasi olvon teen, leski rouvauppien mä reissailee. Hitto viime kesänä, tämä mulla perässä, vapaasti voinut kulkia olit kuvalehtessään. Mut ei kovin viisasta, linnamiestä kiusata, joskus se on ohi ja mut kulos laskevaa. Ketään syyttä kiusaa en, vaan aiheesta mä tappelen, vaikka papereissa lukevaa laulinen. Ikinä mä ketään syyttä myynyt oo, enkä pelkää linnatuomioon. Kohta pääsen vapauteen, enkä heti takas mee, tätä hieman kattelin ja pientä toppaa teen. Sanon vaan huomion, pieni maan tää Suomi on, mistä mä annat teidät nää otan tuomion. Katas linnaan eikä sairaalaan, mä miestä käydä kiusaamaan, sellaista vianteeksi voi antaa milloinkaan. Sitten kun me nähdään, niin on turha selittää, muulla kyllä, mutta pelittää.